Se on taas aika pakata kamat ja aloittaa reissun viimeinen osio. Seuraavat 3 yötä ennen lentoa Suomeen menee Delhissä. Siellä on yli 30 miljoonaa ihmistä, niin saa nähdä, miten sinne sopeutuu mukaan. Vähän kaksijakoisin fiiliksin sinne lähen, mutta kyllä se pitää kokea se kunnon kaoottinen suurkaupungin meininkikin. Ja siinä Delhin lähellä siinä on joitain nähtävyyksiä ja niistä kaikista odotetuin meikäläiselle on toi Taj Mahal. Ihan pienestä saakka minä olen sen halunnut nähdä. Se on kyllä pakko mennä katsoa. Tosiaan eilen saavuin Delhiin illalla ja aika pikaseen kävin vaan siinä syömässä ja sitten hotellille leffaa katsomaan ja nukkumaan ja tänä aamulla 5 aikaa lähti Delhistä sitten juna tänne Agraa, missä sijaitsee toi Taj Mahal palatsi ja Taj Mahal palatsi ja toi Agra-linnake. Siinä on sellaiset 2 turistinähtävyyttä, mitkä menen tänään sitten huikoilemaan. Hyvä. I want to see Taj Mahal and Agra Fort. Agra Fort. These are these two most famous. I think one more place in Agra. Taj Mahal, Agra Fort and Devi Taj. Baby Taj, yes, little one. Ah, yeah, I heard it. You heard about it? Yeah. It is a beautiful place. Okay. I have a map, I show you. Okay, so maybe I have time for this too. Yes, this too. Taitaa olla kierros myynnissä. So now you can read it, my book. I have many people from all over the world, you can read it. Okay. Okay. Then I will show you the map. How many places you want to see for the day? Yeah, thanks. Many people are here. Yeah. All over the world. You can read more? I believe. Believe? Okay. Tuli tän taksikuskin kanssa nyt puhetta, että hän järjestää niinku... Täällä on ilmeisesti 3 sellaista kaikista suosituin turistinähtävyyttä. Niin. Kympillä päivässä näyttää kaikki ne mestat mulle. Tai hän tarttuu nyt diiliin ja mennään hänen mukaan. Hän osaa kertoa aika hyvin kaupungin kulttuurista ja historiasta. Saa vähän sen tietoa muutakin kuin pelkästään silmillä katsoa rakennuksia. Siellä se nyt näkyy ensimmäisen kerran. Vähän on vielä sumusta, mutta kuulemma laskeutuu sumu tässä tunnin parin sisään. Ja kohta pääsee vähän lähemmäskin katsoa. So can you tell me a little bit about Taj Mahal? Taj Mahal actually has a Shah Jahan has a 3 wife. One Muslim wife, one Christian wife, one Hindu wife. Okay. So Shah Jahan make for Taj Mahal for Muslim wife. They give for present. Yeah. What year was it? I don't know years. But long time, because 500 or 400 years ago, that time I'm not born, you are not born. I don't know about the little history. Yeah. That's why. So was Taj Mahal built by 22 years time? Yeah. Was it built for this one woman or one three women? Architect only one who make photocopy of Taj.
So Sanzan cut both hands for who make the photocopy in this. So Sanzan cut both hands, so they give Sanzan a lot of money for them. They never completed same Taj Mahal, maybe another country. So Sanzan they put in the jail from inside, in the fort. So many windows in the fort, like a palace inside the fort. So they see all life Taj Mahal. He died also there. Yeah. Nyt on pääsypolatti kourassa ja lähdetään etsiä sisäänpääsyportti. Jännittää kyllä suht paljon, tää on nimittäin ollut yksi mun lapsuuden haaveista. Muistan ihan pienen pelasin Windows 95 sellaista. Olikohan se pieni maailmanmatkailija peli ja sit siitä on jäänyt sellainen kuva tai muisto, että Taj Mahali mä ihailin tosi paljon ja silloin jo mietin, että toi pitää joskus nähdä ja nyt se päivä on sit tullut ja aika lähellä ollaan sen unelman toteutumista, niin on kyllä hieno fiilis. Täällä on turvatarkastus kuin lentokentällä. Se on tarkkaa homma. Tää on ilmeisesti portti niinku. Näytti olevan tuolla parin sadan metrin päästä tästä portista. On vaikuttavan näköinen. Siellä se nyt häämöttää. On kyllä ihan valtavan kokoinen. Huhhuh. Taj Mahali rakennutti 1631 vuonna. Jonkun näköinen hallitsija Maharaja vaimolle. Ja siinä meni 22 vuotta, että ne sai ton rakennettua pystyyn. Ja 22 000 työntekijää siihen vaadittiin. Siinä on melkoinen rakkaudenlahja annettu. On tosi vaikuttava ja tuntuu jotenkin ihan epätodelliselta olla ton maailman ihmeen vieressä. Ainut vaan, että vatsa mulla on aivan sekaisin. Siitä lähtien, kun Delhi saavuin, niin on ollut aika tuskasta, mutta yritetään silti nauttia tästä päivästä. Tää paikka vielä sijaitsee tällaisen ison joen rannassa. Jonkun uutisin mä muistan, että tää palatsi olisi vähän sen niinku vaarasta joen takia, että onko tää joki sitten, onko se kuivumassa niin pahasti, että se uhkaisi, että voisi talo romahtaa vai mikä siinä on. Voi vaan kuvitella 1600-luvulta, täällä kun ei mitään muuta rakennusta ihan hirveästi ole ollut. Luontoa vaan ympärillä tää joki ja tollanen palatsi on siinä ollut ihmettelemistä silloinkin. On se ihan aitoa kivä. Täältä taitaa olla koululaista ja mun lempparinähtävyys. Turistipaikkojen kolikkokaiva. Kyllä. Seuraavaksi mennään vielä tuonne sisälle tsekkaa mausolium. Mä en oo ihan satavarma mitä se meinaa. Meinaaks se vaan jotain museota, näyttelyä vai mikä on homman nimi. Se selvii kohta. Pitää noin kengän päälliset laittaa vaan ennen kuin sisälle pääsee. Toi mausoleumi taisi kuitenkin olla jonkun näköinen rukoushuone. Vähän sellainen viba siitä tuli. En mä tiedä, onko tää palatsi sit, onko se ollut ikinä niinku asuinkunnossa, että onko tää kuitenkin sellainen enemmän monumentti tai johonkin rukoustarkoituksiin rakennettu. Täällä on kyllä muutama moskeija ympäri tätä
palatsiin, että miettelin, että tuossa päärakennuksessa asuttaisiin ja sitten hengelliset menot tehtäisiin muualla, mutta mä vähän veikkaan, että siellä ei kuitenkaan sitten ehkä asuta. Se ei näyttänyt siltä, että siellä ihan hirveästi varmaan pystyisi silleen mukavasti tämän ulkomuodon tai ulkoasun tasoisesta asumaan sisällä. Nyt tässä taitaa olla palatsi nähty, me on muutaman tunnin tässä pyöriskellyt ja aika hyvän kuvan ja fiiliksen saanut tästä. So, which one we have next? Next we go Baby Taj. Baby Taj? Yes. Well, it's the same builder who built this yes, Taj yes. Mahal? Yes, before build Baby Taj, after they build Taj. Okay. So we go first to see the Baby Taj. Yeah. Seuraavaksi nää Baby Taj. Tosiaan sen Taj Mahalin pikkuveli. Samoihin aikoihin rakennettu. Keisari Tar oli rakentanut tän isälle isänsä kunniaksi. Ilmeisesti suhteellisen samannäköinen, kyllä. On kyllä hurjaa ajatella, että on aika lailla tasan 400 vuotta sitten rakennettu käsin. Mennään tuonne lähemmä kattoon. Se näyttää, että täällä on vähän enemmän yksityiskohtia vielä tuossa kuvasessa, kun siellä on taas mahdollista. On kyllä upeeta. Ei ole vaan tyydytty vetää seiniä suoraksi ja vahvaksi, vaan on pitänyt saada kunnon koristeellisuuskin. Tällainen oli siellä Taj Mahalinkin ison hallin keskellä. Jotenkin ihan tuo varmaan muslimiuskontoon liittyy, tai islamin uskonto. On kyllä tosi siistiä, kun ihan joka paikkaan niin kuin lattiasta kattoo verhoiltu tällaiseksi koristeelliseksi. On yksityiskohtia niin kuin joka puolella, minne katto. Yllättävän huonosti on kaikki opastuskylttejä. Olisi kiva lukea niin kuin tarkasti, että mikä on mikäkin ja minkä vuoksi näin. Me vähän tein sellaisen taktiikan, että en ihan hirveästi netistä etukäteen näitä paikkoja kato, että tulisi just silleen niin kuin avoimin mielin tänne ja oppimaan uutta, mutta vähän harmia. Nyt on melkein pakko lähteä ravintolaa koittaa syömään ihan sama mitä siitä tulee, alkaa nimittäin olemaan sen verran heikkoon. Why very strong man? So how much is it? This is 2,000 euros. Or five. And only orange stone is translucent, blue, green now. Taj Mahal early morning look like this. Uh-huh. Daytime like this. Sunset like this. Full moon tonight like this. Tuli tässä käyty taksikuskin tarjoama pakollinen välinumero käyttää kavereitten ja sukulaisten nää käsityöliikkeet tai tavarakaupat läpi. Pakko sanoa, että on kyllä
upeata käsityötä, varsinkin tää, nämä marmorihommat. Jos olisi enemmän repustilaa ja lompakko olisi paksumpi, niin olisi kiva ottaa kyllä mukaan vaikka ja mitä tuliaiseksi. Ja sitten on vuorossa Agralinnake. Punaista kiveä tällä kertaa. Täällä on ihan papukaija näköjään. Tai en mä nyt tiedä, onko se suorastaan papukaija, mutta sellaiset se mulla näyttää. On kyllä jylhä linnake. Korkeat muurit ja tollaset tosi vahvan näköiset. Ei tästä helpon läpi tultais. Tässä on sen keisarin kautta maharatsan kylpyamme. Siinä on niinku jonkunnäköiset portaat ylös. Ja syvä allas. Tämä on nyt ilmeisesti se asuntola. Ei se Taj Mahal vaan tää linnoite, missä se on. Keisarisuku asun. Tämä on asuinpalatsin ilmeisesti tällainen keskipiha. On kyllä siistiä rakennustyötä. Täälläkin tosi paljon noita yksityiskohtia. Ihan massiivinen sokkeli. Tää menee ihan joka paikkaan. Niin kun. Taas löytyy uusi piha. Oho. Näyttää hurjat. No. Sinne on varmaan vesi mennyt. En tiedä, mikä on ollut tarkoitus. Tätä linnan ikkunoissa näkyy toi taas naha. Se on kyllä ihan järjettömän suuri. Ei pysty kuvittelemaan. Täällä on ollut parvekin aikoinaan, kun suoraan jostain satukirjasta. On täälläkin taas jonkun näköinen linnanpiha. Täällä on tätä valkoista marmoria pitänyt saada näköjään kanssa. On tyylikästä. Olisi aika siistiä kuulla jotain tarinoita, mitä täällä huoneistoissa ja saleissa on tapahtunut aikoinaan. Vähän sellaista Game of Thrones -maista. Juonittelua ja draamaa varmaankin, ainakin mun mielikuvituksessa. Nyt se alkaa olemaan tämän päivän nähtävyydet nähty ja sen verran nuutunut olo, että lähden suoraan kyllä Delhiin hotelliin päin ja se alkaisi tää reissu olemaan tässä. Tosi kiva, kun oot ollut messissä ja tykkää ja kommentoi. Olisi erityisen kiva saada vähän palautetta, että mitä oot tykännyt näistä videoista, jos oot katsellut. Minä olen nimittäin itse pyrkinyt vaan mahdollisimman aidosti ja mahdollisimman silleen
ilman maskia tuomaan esille tätä mun matkaa ja fiiliksiä matkan mukaan. Mie en tiedä miten tää on, tai miten tää jengille resonoi, mutta sen takia olisi kiva kuulla palautetta. Ainakin on ollut ihan kiva filmaa. Se on ollut mullekin sellainen uusi kokemus ja vähän sellainen haastekin. Ei se ole kovin helppoa. Mulle ei ikinä ole ollut esiintyä, niin sitten kamerankaan kuin julkisilla paikoilla ja julkisesti puhuu ja näin, niin on siinä oma haasteensa kyllä ollut. Onneksi on tehnyt näin. Seikkailemme siinä. Abu.